No niin, tervehdys. Talenom on raportoinut tänä aamuna kuunnelijaraporttinsa ja otetaan siitä muutamia nostoja. Eli yleisilmältään raportti on varsin ok. Kasvu oli vahvaa, 32% Q4, kun meillä esimerkiksi odotuksissa oli 30%, hieman siis odotuksia vahvempaa kasvua tuli sisään. Ja aiempaan tapaan niin tuo kasvun rakenne oli aika samantyyppinen, eli noin 2/3 kasvusta tuli yritysostoista ja 1/3 sitten orgaanisesta kasvusta. Se, mikä sitten oli ehkä pienoinen pettymys tässä raportissa, niin oli tuo kannattavuus, tuo liikevoittomarginaali, se jäi jonkin verran sekä meidän että konsensusennusteista, ja siihen on varsin yksinkertainen syy, ja se liittyy pääasiassa näihin yritysostoihin, mitä yhtiö on toteuttanut. Eli näissä yritysostokohteissa kannattavuustaso on ollut Talenomin ydinliiketoimintaa matalampi, ja sitten myöskin niiden yritysostojen integraatio Talenomiin niin painaa osaltaan myöskin kannattavuutta. Ohjeistus vuodelle 2022, niin sehän annettiin jo joulukuussa, se pidettiin ennallaan, eli siinä ei mitään varsinaisesti uutta kerrottavaa. Mitä nyt sitten tulee vuoteen 2022, niin Talenomin ohjeistushan sisältää oletuksia myös tulevista yritysostoista, eli sellaisia on hyvinkin todennäköisesti kuluvan vuoden aikana tulossa. Niillä tulee olemaan myöskin sitten kannattavuuteen oma vaikutuksensa, koska se kannattavuustaso on tyypillisesti noissa ostokohteissa ollut Talenomia matalampi ja sitten se integraatio painaa myöskin. Jos katsoo vielä Q4 ja miettii sitä tulospettymystä, niin oikaistu EBIT jäi tosiaan siis hieman ennusteista, mutta sitten jos mennään tuloslaskelmassa pari riviä ylöspäin ja katsotaan käyttökatetta, niin voidaan todeta, että se jäi vähemmän kuin liikevoitto, mikä indikoi sitten sitä, että poistot oli Q4 jonkin verran odotuksia korkeammat. Tässä mielessä raportti voi nähdä olevan ehkä vähän parempi kuin miltä se alun perin näytti. Osake kävi aamupäivällä muutaman prosentin laskussa, mutta nyt se on jo hyvinkin tasaantunut ja aika vakaata kehitystä tällä hetkellä menee. Kaiken kaikkiaan strategia ennallaan, se etenee suunnitellusti, ei oikeastaan mitään ihmeempiä muutoksia, eikä tästä raportista myöskään nouse mitään erityistä draamaa tai mitään erityistä, mikä huolestuttaisi vuoteen 2022 lähdettäessä. Eli Talenomilla kaikki hyvin.